lapulla sattuu just olemaan syntymäpäivät. Niin tämän kortin voi viedä sille. No mitäs voihan toi mätä olla? Kato kun ihana, kun lapulla on just, onko sille tänään vai huomenna syntymäpäivät, niin sille voi viedä. Tämä, kenelle tämä olikaan? Tämä oli moi Seidi. Katos, mitä sinä lukut? Luku sinä. Moi. Moi. Seidi. Si. Huu. A. U. Ne. Mä rufaufa. Au. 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 Joo. Osa, mitäs tässä lukee? Tyhri. Uffo. Ei. Alaka. Ähku. Joo. Joo. Oi, oi. Voi niin. Voi voi, no mut onneksi ei mennyt tuon Akun syntymäpäiväkortin päälle. Eikä muun tän. Niin, oi, ainoastaan tää. Se ei tiedä. Ei muun Ai, älä. Hyväk. Eikä mun hei. Mä olen veroilmoituksen ja se oksena. Moikka. Moikka. Sun pitää mennä heti rätillä ne pyykimään. Voi ukko. Mä haluan Aatu mulle. Ei se mitään. Ei se mitään. Älä itke. Ei se mitään. Varmasti autat meitä tekemään majan uudelleen paljon. Älä ei pyry. Se yhtään kiva. Toiseen suuntaan. Tässäkö ne on kaikki, mitä pitäisi pestä? Mä luulen, että nämä on pesty. Nämä pitäisi vaan nyt sitten ottaa meille ja... Mitä sitten? Lajitella ne siis silleen niihin samoihin pussukoihin. Onko meillä sitten marjavaatteita? On, meillä on marjavaatteita. Ja... Nimenomaan, okei. Okay. Ja ne pitää... Nyt siellä on kyllä hirveän liukas keli kantaa. Mitä? Liukas keli kantaa. No ne jokunen näistä. Mä luulen, että tää on pesty, että tää on niitä kanssa, mitä me pestiin pyryn kanssa. Ja sitten... Meillä on varmaan niin kuin näihin liittyviä, no tässä on kyllä joku, joka ei näytä puhtaalta. Pyrkivaatteet. Halkopyykkiä. Mm.
Mm.